Hemma tässä, morjesta ja tervetuloa mukaan asettautua kanavalle. Tämän päivän suhteen telijaksossa meillä olisi koeammuttavana legendaarinen MP5, joten ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Nyt ennen kuin mennään tähän tämän päivän suhteen telijaksoon, niin minä haluan tehdä tunnustuksen. Nimittäin tuossa äskeisessä introssani me valehtelin. Nimittäin se ase, millä me ammutaan tänään, niin ei ole MP5, vaan SP5. Miksi näin? Niin MP5, masiinipistooli 5, niin sehän on konepistooli. Tämä ei ole konepistooli, vaan tämä on pistooli karpin teknisesti, koska tässä ei ole sarjatulta eikä pursketulta eikä sen tyyppisiä juttuja, vaan tässä on vain kertatuli versio. Mutta muuten, niin tämä on MP5. Heckler-Koehn valmistama. Ja tämä on itse asiassa aloittanut elämänsä, tämä kyseinen ase, niin tämä on aloittanut elämänsä pistoolina. Eli Jenkeissä käsite pistooli noin niin kuin lakiteknisesti, juridisesti on hyvin eri kuin mikä se on meillä täällä. Niin tämäkin alun perin oli virallisesti Heckler-Koehn kirjoissa pistooli, koska tässä ei ollut perää, jolloin tämä ei ollut olkaa vasten tuettava, jolloin tätä ammuttiin kuin pistoolia. Mutta tähän on lisätty nyt taittoperä tänne taakse ja sitten modattu tätä muutenkin, jolloin on saatu sitä SP5-pistoolista nyt ihan tämmöinen soiva MP5 ilman sitä sarjatulivaihtoehtoa. Ja tämä kyseinen vaihtoehto tai tämä malli, tämmöinen hyvin pieni kompakti versio, niin MP5-puolellahan tämä tunnettaisiin MP5-kurtsina, eli lyhyenä. Mutta nyt on saatu tämmöisestä pistoolista rakennettua tämmöinen MP5K eli MP5-kurtsi-klooni. Todella hauskaa ase, vaikka siitä ei sitä ihan niin kuin kaikkien hauskinta kytkintä löytyisikään, eli sarjatulta. Jos et ole koskaan ampunut sarjatulta MP5:lla, niin se on semmoinen, mitä suosittelen kyllä, varsinkin pursketuli MP5:lla, silloin kun se toimii, niin on aivan mahtavaa. Kun se vedät koukusta, niin sieltä tulee 3 kuulaa kerralla, mutta se on niin hallittava, se on tarkka, se on hallittava, se on helppo ase ampua, jolloin valitettavasti tässä sitä sarjatulta ei ole. Jossain toisessa videossa voidaan ampua sarjatulta myös MP5, mutta nyt ammutaan tuolla semiautoversiolla. Mutta painon nimenomaan sanalla ammutaan. Niin tehdään sille, että lipastetaan lippaat, ladataan aseet ja sen jälkeen aletaan käymään läpi, että millainen ase tuo MP5 kautta SP5 nyt sitten ihan oikeasti on. Tämähän käyttää klassisinta, legendaarisinta paukkua nimenomaan konepistoolipuolelta, eli tätä 9mm. Tänä päivänäkin varmasti käytetyin pistoolikarpiini kautta konepistooli kaliberi. Siinä mielessä kans tosi hyvä, että nyt jos mietitään, missä paljon MP5 tänä päivänäkin näkee, niin on nimenomaan viranomaispuolella, sotilaspuolella. Niin nyt jos sulla on ase, mikä nimenomaan pistooli, mikä käyttää jo 9mm, niin se on ihan mahtavaa, että se sun konepistooli kautta karpiini käyttää sitten samaa paukkua sekin. Toki pitää muistaa se, että näissä paukussa 9mm on myös rajoitteensa. Jos puhutaan nyt ampumamatkan ja vaikutuskyvyn näkökulmasta, niin senhän takia näiden rinnalla on alkanut nykyään enemmän näkymään sitten myös partiokivääreitä ja tämmöisiä, joilla pystytään vaikuttamaan kauemmas kuin pelkästään tällä 9mm, mitä pystyisi. Mutta ladataan ase ja ammutaan heti kärkeen pari laukausta. MP5 lataaminen on varmasti maailman tunnetuin tekniikka, koska jokainen on katsonut kaikkien aikojen parhaimman jouluelokuvan, eli Die Hardin, ja siitähän on pystynyt oppimaan sen ihan oikean virallisen tavan ladata MP5. Eli laitetaan lipas tuonne lipaskuiluun. Tämän aseen ollessa kyseessä kannattaa ihan oikeasti varmistua, että se lipas menee tuonne lukittuun paikalleen. Sen jälkeen täällä aseen etupäässä on nyt tämä viritintappi, joka on nostettu tuonne koloon tuonne ylös. Tämä aiheuttaa sen, että aseen lukko on auki. Niin nyt kun tämä on viritetty tai vedetty taakse ja nostettu tuonne ylös, niin ainoa mitä mä tarvii lippaan kiinnittämisen jälkeen tehdä, on vapauttaa tämä. Ja pari eri tapaa tehdä. Me voitaisiin totta kai vetää siitä ja päästää, mutta siinä on se riski, että me vahingossa saatetaan tota eteen ja aiheuttaisiin aseeseen häiriön. Sen takia ihan virallinen Heckler-Koehn doktriini on se täysin sama, mitä te näette Die Hardissa. Elikkä släpätään. HK slap. Släpätään tuohon viritin tappiin, se menee eteen ja sitä kautta lataa se ase. Ammutaan pari laukusta. Nyt huomaatte varmasti jo heti ensimmäisellä parilla laukauksella, että miksi mun ote on tämmönen. Elikkä mullahan on tää asekäden peukalo täällä, ei täällä aseen takana, niin kuin normaalisti kahvan takana, vaan tässä aseen sivussa, täällä niin kuin oikealla puolella tässä tapauksessa tällä tavalla. Joku voisi miettiä, että miksi ihmeessä tuo otehan ei ole hyvä. No ei tää oo niin hyvä kuin se, että se olisi täällä,
Mutta syy siihen on se, että me en yllä tuonne varmistimelle täältä toiselta puolelta. Moni yltää, osalla teistä on ihan todella mongopeukollut, jolloin varmasti yltää, minä en yllä. Ja kun tässä kyseisessä aseessa ei ole nyt sitä jatkettua varmistinta, mitä löytyy monesti MP5-osista, nimenomaan tästä syystä, niin mun on helpompi tuoda tämä peukalo tänne NS väärälle puolelle. Ja nyt aina kun nostan aseen maalille, niin painaa varmistimen alas. Tuo laukaus, ja sitten kun en ammu enää, niin työntää samalla peukalolla varmistin takaisin päälle. Tässä tätä on ihan todella helppo manipuloida, tätä varmistinta. Ja MP5-osten paras puoli on se, että, no näitäkin on vähän erilaisia, mutta etenkin tässä, niin tämä varmistin on tuntumalta on tosi hyvä. Me tunnen tosi selkeästi, milloin se naksahtaa pois, milloin se naksahtaa päälle. Niin se on se syy, miksi tämä mun peukalo on täällä NS väärällä puolella tätä asetta. MP5-oset muutenkin, mutta nyt kun kyseessä on tämä kurtsi, eli tämä lyhyt malli, niin tässä on tosi hyvä ottaa tämmöinen niin kuin tosi konepistoolinomainen asento, että ja ote, että otat tuota lipaskuilun edestä, ei lippaasta missään tapauksessa, vaan tästä lipaskuilun etupuolelta kiinni, ja sen jälkeen vähän niin kuin vedät sen aseen tänne pakettiin, se auttaa myös tuohon rekyylihallintaan, koska tässä ei ole mahdollista, tässä ei riitä piipun pituus siihen, että me pystyttäisiin otteella sieltä edestä hallitteista asetta, mitä tehdään taas enemmän toiminnallisessa vauhtikiväriammunnassa, niin tässä meidän pitää vähän niin kuin vetää se tänne pakettiin ja kroppaavasti ja sitä kautta hallita. Toki kyseessä on MP5 ja 9mm patruuna, niin eihän tuo rekyyli ole mitenkään. Siis mä voin pitää tästä löysästi kiinni, en näköjään pysty, mutta mennään tuon kohta. Voin pitää löysästi kiinni ja silti se rekyyli ei ole millään tavalla mahdoton. Mutta tässä tarjoutui meille täydellinen mahdollisuus tehdä hätälippaanvaihto, koska kuten kuulitte, niin äsken kuului klik, eli ase lähtökohtaisesti oletettavasti on tyhjä. Se voisi olla myös häiriö, mutta oletettavasti se on tyhjä, niin päästään hätälippaanvaihtoon. Miten se tehdään? Niin tässä on iso ero verrattuna nyt AK, AR, ylipäätään melkein mihin tahansa yleisimpiin kivärimalleihin esimerkiksi, niin tässä lippaanvaihto, hätälippaanvaihto ei ala vanhan lippaan irrotuksella tai uuden lippaan hakemisella, vaan se mitä tehdään ihan ensimmäisenä, niin on se, että me vedetään täältä liikkuvat takaisin taakse ja lukitaan ne tuonne ylös, tuonne koloon. Eli tuolta löytyy nyt se kolo, mistä jo puhuttiinkin, kun me nostetaan tuo viritintä sinne, niin lukko lukittu auki, eikö vaan? Niin tämä on se, millä alkaa hätälippaanvaihto. Ja sen jälkeen, kun me ollaan lukittu liikkuvat taakse, me otetaan vanha lipas pois. MP5-osissa, heklereissä, niin näissä on nyt jostain ihmeen syystä älyttömästi eri variaatiot, että miten sen lippaa voi ottaa pois. On nappia tässä, mikä ilmeisesti on suunniteltu preussilaiselle etusormelle, mutta niin kuin huomaatte, niin ei onnistu tällä lappilaisella etusormella, jolloin voi tehdä esimerkiksi silleen, että tulee täältä lippaan etupuolelta ja painaa tukikäden etusormella sen napin pohjaan. Niin tämä on yksi lippaanvapautin tyyppi, mitä näistä löytyy. Sen lisäksi löytyy salpaa, mikä on RK:sta tuttu juttu täältä lippaan takaa. Sitten löytyy semmoisia versioita, missä on molemmat ja näin eteenpäin. Sitten on muistaakseni jo semmoistakin, missä on pelkkä salpa. Eli näitä eri variaatioita on paljon. Tämä on nyt semmoinen variaatio, mikä on mun mielestä ehkä se kaikkein huonoin. Eli siinä on pelkkä tuo nappi, jolloin kun me lähdetään lipasta ottaa pois, niin käsi tuolta etupuolelta, nappi pohjaa, lipas pois. Vanha lipas pois, uusi sisään ja sen jälkeen die hard slappi ja homma jatkuu. Aika kompleksi hätälippaanvaihto, eli eka lukitaan liikkuvat taakse, vanha lipas pois, uusi sisään, latausliike, homma jatkuu. Miksi me lukitaan ne liikkuvat eka taakse ennen kuin me syötetään se uusi lipas, niin se johtuu siitä, että nämä lippaat, jos nämä on täyteen asti lipastettu, eli ne on ihan se jousi tuolla kasassa, ja sulla olisi lukko edessä, niin se ei välttämättä lukitu tänne kunnolla, joka aiheuttaa sitten sen, että kun sä teet sen latausliikkeen, niin paukku ei pesityä, pahimmassa tapauksessa sun vanha lipas tippuu hankeen ja sitten ollaan ihmeessä ja tulee paha mieli. Niin sen takia, kun me lukitaan lukko auki, niin se lipas lukittuu sinne paremmin ja me päästään lataamaan se ja jatkaa sitä toimintaa. Se on vähän hitaampi, kun siinä on tuommoinen lisävaihe, mutta ei se niin kuin, jos sen reenaa kunnolla, niin ei ole missään tapauksessa mikään mahdoton juttu. Ammutaan vähän lisää. Niin kuin sanottu, niin löyselläkin otteella, eli kattokaa, ihan löysellä otteella. Tämä potki juuri yhtään, koska 9mm on tosi mukava ampua. Sitten varsinkin, jos te otatte paketin kasaan, niin se on tosi helppo sen jälkeen ampua tolleen niin kuin hyvinkin nopeasti sille, että se pysyy hyvin hanskassa. No, nyt meillä on vaihto loppu taas lipas.
lukitaan, mennäsin unohtaa, koska arskojen muiden kanssa, kun oot treenannut, niin oot tottunut siihen, että ensimmäisenä lipas pois, suus sisään ja latausliike. Mutta tässä pitää muistaa se, että liikkuvat eka lukitaan taakse, vanha lipas otetaan sitten pois, syötetään uusi lipas, latausliike, homma jatkuu. Jos toi unohtuisi, niin sit pitää vaan varmistua siitä, että kun sä syötät sitä lipasta kiinni lukko etuasennossa, että se oikeesti lukittuu sinne kunnolla. Ei sekään oo mahdoton temppu, se on mahdollista tehdä, mutta se ei oo vaan niin varma, niin sen takia tuo virallinen doktriini on toi lukon lukittaminen joka auki. Mitä muuta tästä aseesta löytyy, niin taittoperästähän me jo puhuttiinkin, eli tää on jälkiasennettu tähän. Tää taittoperä on niin kun kuljetettavuuden näkökulmasta tosi jees, ja tällähän pystyy halutessaan ampumaan myös ilman taittoperää. Sulla on perä kiinni, jolloin jos mietitään, että sulla olisi vaikka laukussa tai muualla ja tulee nopea aseenkäyttö tilanne, se on mahdollista, mutta niin kuin huomaatte, niin tämä heiluu tässä kuin hullun, mikä lie, tiedätte. Jolloin kyllä tällä perällä on ihan oikea käyttötarkoitus. Toinen, mitä voisi tehdä, niin jos sulla olisi tässä yksi piste hihna, niin, eli tuossa on hihnalenkki, niin, ja se menee tuolta sun selän takaa, niin jos sulla ei olisi perää tai perä olisi kiinni, niin toinen vaihtoehto on työntää se tiukaksi sitä hihnaa vasten, eli se hihna on kireillä, ja sen jälkeen ampua, niin se vakauttaa itse sitä asetta yllättävän hyvin. Me ollaan totuttu siihen, että me vakautetaan ase vetämällä sitä kroppaa vasten, mutta myös työntämällä hihnaa vasten on mahdollista ampua aika tehokkaasti tämmöisillä tynkäaseilla, jos semmoinen tilanne joskus tulisi vastaan. Muuten, niin taittoperästä me jo puhuttiinkin, tähtäimenä täällä on aimpointin punapistetähtäin päällä. Aika massiivinen malli nyt tähän kyseiseen aseeseen, tähän sopisi paljon sirompikin versio, mutta tämä on ainakin pommin kestävä. Ja siitä hyvä, että tämä on niin kuin ergonomialtaan, kun sä nostat tämän aseen ampumaotteeseen, niin se löytyy se piste sieltä luonnollisesti tosi hyvin joka kerta. Rautatähtäimethän tässä on myös, eli täällä on tämä klassinen Heckler-Koch etutähtäin ja sitten on tämä pyöritettävä takatähtä, eli tätä kun pyöritetään, niin me pystytään valitsemaan sieltä se hahlo, mikä me halutaan. Näitä on vähän erilaisia, eli on semmosia, missä on reikä ja sitten on tommonen, missä on hahlo ja sitten on semmosia, missä samasta pyöritettävästä takatähtäimestä löytyy molemmat. Sulla voi olla esimerkiksi erikokoisia reikiä ja sitten se hahlo. Hahloa käytettäisiin totta kai lähiampumiseen, lähisomotukseen, hahloja, erikokoisia reikiä ja sitten pidemmälle ampumiseen eri matkoille. Tämä kun on nyt tämä lyhyt malli ja 9-millinen, niin tässä on nyt pelkkiä hahloja, koska ei varmasti ole koettu, että niillä dioptereilla tai reijillä ihan hirveästi tekee tämän tyyppisessä aseessa. Mutta tämä on yksi niistä aseista, millä me ammutaan karbiinitaito 1 kurssilla koko päivä. Se on totta kai paljon muitakin konepistoleita, MP5-sekin taitaa olla 3 erilaista. Niin me on nyt pyörittänyt sen kurssin läpi 200 ihmistä tässä viime vuosien aikana. Ammuttu koko päivä, eli laukausmäärä on jossain 40 000 luokkaa varmaan yhteensä, mitä on vedetty niillä kursseilla. Eli on ihan jonkun verran painettu näistä läpi juttuja. Niin tämä, lähes poikkeuksetta, on aina tarkin ase, tämä kyseinen yksilö. Eli tämä tynkä, jostain ihmeen syystä. Voisi kuvitella, että tässä on lyhyt piippu, tämä on hyvin tämmöinen kompakti pikku paketti, että tämä olisi nimenomaan lähisomotusase, mutta kun nyt kun ammutaan, okei, siinä ammutaan vain 25 metristä, mutta se kasan koko, tämä verrattuna muihin, mitä siellä on, niin tämä on yleensä aina se kaikkein tarkin. Todella ihmeellistä, mutta niin on. Ja se otanta on nyt iso, eli puhutaan siis isosta määrästä ihmisiä ja älyttömästä määrästä laukauksia. Esim. Sillä kurssilla on myös useampi suomikonepistooli. Ja tällä ammutaan tarkemmin kuin sillä. Toki pitää muistaa se, että tässä on optiikkaa, siinä ei. Mutta voisi kuvitella, että se suomikoopi olisi tarkemmin kuin tämä, mutta osumatarkkuuden, ampumatarkkuuden näkökulmasta, niin porukkahan puhuu tällä siis 4-9-50 pistettä 25 ihan heittämällä joka kerta. Aivan älyttömän tarkka asia. Mutta näistä raudoista on todettakoon se, että nyt kun tämä lyödään ihan aloittelijalle käteen, joka ei osaa punapistettä käyttää, niin olen nähnyt lukemattomia kertoja elämystyyppisessä kontekstissa, missä on täysin aloittelijoita, että yritetään tehdä sillä tavalla, kun on ohjeistettu, että laita takatähtä ja etutähtä linjaa, niin yritetäänkin nyt, kun on optiikkaa, niin linjata tämä putki tuon etutähtäimen kanssa. Sehän aiheuttaa tämmöisen ilmiön, että sulla on piippu ihan merkittävästi käytännössä kattoa tai taivasta kohti. Onko se ongelma osaavalle käyttäjälle, niin ei. Mutta tämä on aika massiivinen tämä etutähtäin tällä. Se tulee tosi helposti näkökenttään ja se pitää vaan unohtaa, että se on siellä. Sitä ei vaan pidä niin kuin huomioida yhtään millään tavalla. No, nyt on taas höpötetty. Ammutaan vähän lisää. Sori nyt vaan, mutta Die Hard on hyvä leffa ja MP5. Näillä on siis, jos joku ampuu MP5, sillä ei ole kivaa, niin
on oikeasti siinä ihmisessä on vikaa. Nämä on vaan niin kuin ihan älyttömän hauskoja aseita ampua. Tänne on myös laitettu uusi tämmöinen erilainen handcardi tänne eteen. Ja tässä on nimenomaan nyt käsistoppi, koska tämä piippu on niin lyhyt, että olisi täysin mahdollista, että käsi eksyisi tuonne tielle. Niin tämä on piru hyvä, että tässä on tämmöinen stoppi, mikä estää sen, että sun käsi ei pysty liukumaan tuonne piipu eteen vahingossakaan. Mikä on luonnollisesti tosi hyvä juttu. Ammutaan lisää. Nyt kun me puhuttiin noista lippaan vapauttimista, niin miksi sanoin, että tämä nappiversio on mun mielestä se huonoin, niin mä johtuu ensinnäkin siitä, että toisin kuin arskassa, niin emme yllä tuonne etusormella käyttämään. Tiedän paljon kurssilaisia, jotka yltää, minä en yllä. Mutta nyt jos mennään muihin kuin hätälippaan vaihtoihin, eli nyt meillä on vaikka taktinen lippaan vaihto kyseessä, eli me haluttaisiin vaihtaa sinne aseeseen, tämä nyt on tyhjä, mutta saattaa ajatuksetkin. Te olette ampunut muutaman laukauksen, että haluaisitte vaihtaa sinne aseeseen täyden lippaan lennosta, niin sehän tehdään sillä tavalla lähtökohtaisesti, että me haetaan uusi lipas, tuodaan se tähän vanhan lippaan viereen. Yleensä tähän on vähän eri tapoja, osa tykkää naittaa nämä kannat yhteen, ottaa vanhan lippaan pois, kääntää ne linjaa ja syöttää uuden. Osa tykkää tehdä, mikä on se, mistä itse pidän enemmän, että tuodaan tähän aseen viereen tämä lipas, vapautetaan tuolta tämä, just ylsin, tämä vanha lipas, syötetään uusi lipas, jatketaan toimintaa. Mutta niin kuin huomaatte, niin tässä se onnistuu tosi huonosti, koska me yllän sinne niin huonosti tuolla etusormen. Niin tällä, jos haluaa ampua nytten tai tehdä taktisen lippaavaiheen, niin pitää tämä tehdä ihan toisin päin. Eli ei tuoda tälle puolelle tätä uutta lipasta, vaan pyöräytetäänkin se tuonne väärälle puolelle. Vapautetaan sillä kädellä tuo lipas ja syötetään sitten uusi sisään. Ei ole hyvä, en tykkää, mutta toi on se paras mahdollinen tapa tehdä se lyhyillä sormilla tällä lippaavapautin tyylillä. On parempiakin tapoja, jos sulla olisi parempi lippaavapauti, jolloin ei hyvä. Jostain syystä tästä on jätetty pois se salpa, mikä olisi tuolla lippaan takana. Se on ihan älyttömän hyvä. En tiedä, miksi se on jätetty pois. Noin, nyt loppu taas lipas. Ei muuta kuin liikkuvat taakse, vanha lipas pois, uusi sisään, latausliike, homma jatkuu. Mutta me ei varmaan jatketa ampumista nyt tästä eteenpäin, koska tämä on hirveän niin kuin, MP5-han on ase, mikä on nopeasti läpikäyty, koska tämä on, itse sanoisin, että käyttäjäystävällinen, viranomaistyyppinen ase, eli tätä on helppo isoinkin massojen oppia nopeasti käyttää, ja niin kuin sanottu, niin ne on tosi tarkkoja. Moni miettii, että nyt jos puhutaan vaikka Suomen viranomaisista, lähes sarjatulta ampuvat tarkkuuskonepistoolit käsissä kuljetaan tuolla Helsinki-Vantaalla ja kamalaa ja hirveet. Sehän se median luoma mielikuva on se, että poliisilla ei sen tukiaseet, MP5-aset tai nykyiset skorpionit tai näin eteenpäin, että ne on jotenkin niin kuin tulivoimaisempia tai tehokkaampia tai isompia tai mikä ikinä se onkaan se maallikon ajatus, mikä siitä on. Sen takia nämä näyttää tältä. Tosiasia on kuitenkin se, että täältä lähtee ihan sama luotiko, mikä lähtee sitä poliisin pistoolista. Tosiasia on kuitenkin se, että ei nämä niin kuin, ne on kertatuliversioita monesti, on myös sarjatulivehkeitä, mutta on MP5 esimerkiksi kertatuliversioita, niin ei sieltä tule mitään sarjaa. Sieltä tulee yksittäisiä laukauksia ihan siinä, missä pistollistakin. Niin ei, ajatus ei, tai siis se tosiasia ei ole se, että ne on isompia, tehokkaampia tai mitä ikinä, tulivoimaisempi. Vaan tosiasia on se, että näillä osaamattomampikin käyttäjä haastavammassa tilanteessa stressin alla saa tarkempia laukauksia. Koska tämmöisellä ton 9-millisen luodin laittaminen sinne minne halutaan on miljoona kertaa helpompaa kuin pistoolilla. Ja nyt siihen lisätään stressiä, siihen lisätään se kokonaistilanne ja siihen lisätään kaikki nämä häiriötekijät. Niin totta kai tällä pystyy ampumaan tarkasti, tarkemmin kuin sillä pistoolilla. Vaikka luoti mikä sieltä lähtee on täysin sama. Jolloin, kun sillä pystyy ampumaan tarkemmin, niin se on myös turvallisempi kaikille. Se on turvallisempi sille käyttäjälle, se on turvallisempi sille kohdehenkilölle, se on turvallisempi sivulliselle. Jolloin se on se syy, miksi näitä on. Ei se, että sieltä tulee jotenkin jättimäisen kokoinen murkula tai jotenkin muuten se on noin niin kuin tulivoimaisempi tai tehokkaampi tai isompi tai mitä ikinä. Vaan se on tarkempi, helpompi, joten se on turvallisempi kaikille. Noin. Toivottavasti tykkäsitte tästä suuttentellistä. Tämmöinen kompakti kokonaisuus kompaktista aseesta. Jos ette ole ikinä MP5:llä ampunut, niin suosittelen lämpimästi. Se on yksi hauskimpia aseita, millä on ikinä itse päässyt ampua. Olen ampunut niille vuosien varrella aika paljon erilaisilla, ja aina, joka ikinen kerta, kun niillä ampuu, niin on vaan hauskaa. Etenkin se purskettuli. Se purskettuli on ihan parasta, mitä on maan päällä. Mutta, jos teillä on jotain muita aseita, mitä te haluaisitte, että me kuvataan ja testataan ja ammutaan, niin heittäkää niitä sinne kommentteihin, kuten aina. Jos tykkäsitte videosta, niin painakaa sitä peukusta, mikä sieltä alapuolelta löytyy. Ja jos
nämä on ne jutut, mitkä teitä kiinnostaa, te haluatte tämmöisellä aseella päästä ampua, niin menkää osoitteeseen asetaito.fi ja kattokaa sieltä tulevia kursseja, missä se on mahdollista päästä näitä kokeilemaan myös ihan itse. Mutta mulla ei muuta tällä kertaa, niin sitten ei muuta kuin nähdään ensi kerralla.